Perttu Hautala, paluu parin vuoden jälkeen takaisin Jyväskylään. Miltä paluu on maistunut? Paluu on maistunut hyvältä ja reeni on maistunut hyvältä. Ja aina pieni vaihtelu on, jossakin vaiheessa ura tekee hyvää. Ja nyt on ollut kiva taas palata tämmöiseen normaali joukkueharjoittelun arkeen. Illalla peli Kankaanpäätä vastaan. Mitä odotat illan peliltä? No, ehkä semmoista oman pelitavan löytymistä pikkuhiljaa, että ei nyt tietysti mitään ihmeellisyyksiä, mutta perussuorituksia, hyviä perussuorituksia ja hyvää ulkopeliä ja semmoista ihan, mutta ei mitään ehkä semmoisia, nyt tää kikkakolmosia lähdetä tässä vaiheessa kautta vielä hakemaan ihan perusasioiden kautta. Pelaat tänään lukkarina. Miltä paluu lukkarin tontille tuntuu? No, pelihän se varmaan näyttää, mutta tietysti aina ihan hyvältä maistanut tää syöttely taas pitkästä aikaa, mutta ei nyt vielä hevostella ennen kuin yhtään peliä on pelattu.